tämän pelin ensimmäisen. Kyllä. Ikonen. Korkean kova syöttö tulee. Lepistö ottaa sen taitavasti ilmasta haltuun. Moses. Kivistö. Kivistö. Syöttö keskelle Redin. Hieno peli nyt Kivistöltä, että jos hänellä kiekolle saakka nyt lähti antaa suunnan, otti sitä tilaa kohti maalia viime hetkellä. Persi näytti laukausta, syötti Reginille ja taas ykkösellä laukaus. Ilmeisemmin Ska haastaa tämän maalin vai haastaako Konstantin Olenin, tulee nyt korkea mailaa kavereiden videovies on vieressä ja korkeasta mailasta puhuu. Kysyykö jo korkeata mailaa? Joo. Katsotaan, löytyykö tästä sitten jotain. Ei, tämä on se, mutta tämähän tapahtui niin kuin minuutti ennen kuin maalia. Ja se on siinä, ja siinä on se korkea maila. Mutta mitä tekemistä? Katsotaanpa nyt. Eihän tällä... Ei vaan täältä lähtee Moses kierrolle. Kyllä vain. Moses syöttää Kivistölle viivan tuntumassa. Lättysyötön poikittain. Ja Kivistö syöttää Petter Reginille. Ja tuo on se Sami Lepistön korkea maila, jota siitä nyt tarkistellaan. Keskellä näytetään. 2-0. Tulee oikein, kun tuosta kulmasta katto. Steve Moses voisi laukua siitä. Taululle. Steve Moses on tehnyt maalin. Kyllä, ja muutenkin sitten ensin maalitakin just sanottu, että Moses on ollut mun mielestä tänään kiekollina parempi. Hänellä on ollut hyvä maltti kiekokas. Hän ei ole ajanut niin ahtaisiin väleisiin, mihin tuolla kropalla ei pärjää, varsinkin niin kun puhutaan kaankin tasoisista pakeista. Demchanov pelaa tilanteen hyvin, O'Neill saa lavan kuitenkin tielle, Lehtonen katkaisee viivan päällä. Mikko Lehtonen tällä miljoonaa. Nyt on kiekko pelissä, kuka siellä yrittää? Regin Merja Novarilla toinen! Loppuun asti pelaaminen palkitaan! Kyllä, ja taas sen laukauksen kautta ylivoimamaali edessä, vaikka siellä nyt pomppi jonkun aikaa. Se siltikin siellä oli jokereilla, mun mielestä siellä oli 3-2 vastaan, siellä oli kaikki hyökkäät hyvin. Ja onhan tuo, kun Lehtonen katsoo, kun hän meni tuohon yhteen rännekiekkoon siihen. Miten hän menee niihin kiekkoihin tavallaan koko ajan rintamasuunta pelille. Hän on niin taitava luistella, että on periaatteessa aina oikeassa asennossa saa kiekkoon. Jensen. Lepistö neljän keskellä. Kontiola. Lehtoselle 5-0! On se aika tyly. Siis taas nyt kun niitä laukauksia tulee, että on yksi poikki syöttö, tiputus ja suoraan syötöstä veto. Kuzmenko. Ihan hyvä kiekko maalille, Karppuvo on siinä välissä, mutta kyllä yksi asia, jota emme ole tässä nostaneet riittävästi esille, on se, että kuinka hyvä Janis Kalnis jälleen kerran tässä pelissä oli silloin, kun Jokerit on häntä tarvinnut. On ehdottomasti, ja siitä puhuttiinkin tuossa erätaulussa. Kuzmenko, Zubarev ajaa sisään, ei pääse kiekkoon, siitä karkuu Steve Moses, Ikonen tulee mukaan. Steve Moses, nyt on Grantkin mukana tilanteessa, Grant, Moses hakee syöttöä, Grant tulee paikalle. Sisään ja numerot muuttuvat Rahnasto Turhapuro-malliin 6-0. Kyllä, ja se oli semmoinen oikein 3-1 hyökkäys, että Moses rupesi vähän aatiskelemaan siinä, mutta olihan toi tyly sitten tämä päätös tavallaan, että kaikki pysähtyy maali eteen, jää hakkaamaan sitä, Skaan pelaa, että epätoivushan tulee, sieltä taas joku vielä vetää aika ikävä poikittaisen Ikosellekin, se ainakin näyttää nyt vähän Ikonen, että sattuu. On kylvetetty Hartwall Areenalla, tennis numeroi 6-0. Ei ole tällaista aiemmin nähty, mutta nyt se on totta. On kyllä vakuuttava esitys Jokereilta, siis kaikin puolin. Että mietitään kokonaisuutta, mietitään tehokkuutta, mietitään niitä rakenteita, mitä siinä oli. Mietitään Jokereilta, Kallinsin pelaa.